Tervehdys kaikille kansalaisille, minä olen Jim ja tervetuloa Awesome Nuts Overdrive Showcase kautta analyysi kakkosen pariin. Eli tämä on nyt sitten se toinen osa, mistä mä puhuin ensimmäisissä pätkissä kahdessa osassa. Lähinnä sen takia, että kun kaikki päivitykset ei ollut vielä tullut ja sitten vähän käydään muita juttuja läpi. Eli tässä videossa olisi tarkoitus nyt sitten käydä tuo viimeinen Overdrive Mahtinautti ja sitten tuo Lone Starin uudistus jatkuu, eli mitä uutta ollaan saatu tuosta Lone Starin uudistamisesta ja mahdollisesti tulevista hahmouudistuksista. Ja sitten puhutaan vähän tuosta tasapainopäivityksestä, joka on nyt siis viimeinen ennen tuota Overdrivea, eli 2.13.5 ja 2.13.6, joka oli oikeastaan vaan hotfixi. Ja sitten jos on vielä jotain päivityksiä tässä nyt tullut, niin ne käydään tiettyyn lävitse. Ensimmäisenä voitaisiin puhua tosiaan tästä Lone Starista, joka saa siis myös visuaalisen päivityksen lisäksi uudistetun tunnusmusiikin ja tappoputkitunnarin. Eli periaatteessa nämä on vaan niinku, että vanhaan tunnarin perään on lisätty vähän uutta materiaalia, mutta minäpä en oikeastaan siitä sen enempää puhu, vaan mä pistän teille nopeasti nuo tämmöset pienet ääni preview-klipiket, eli tämmöset niinku makustelut. Voitte käydä mä oon todennäköisesti linkannut nää silleen hienosti tällä YouTuben korttijutulla, eli tulee semmonen i-merkki sinne jonnekin oikeaan yläkulmaan videossa, niin voitte sit sieltä käydä selaamassa, että voitte käydä kuuntelemassa koko biisin kokonaisuudessaan sieltä. Sitten voitaisiin, ennen kuin siirrytään uuteen hahmoon, niin voitaisiin puhua tästä 3.0 beta-8. Eli tässäkin on, nämä on tosiaan beta-tasapainotuspäivityksiä näille Overdrive-hahmoille. Meinasin nää nyt tälleen teille osoittaa, koska nämä on suhtkoht tärkeitä olla tiedossa. Eli Julippi ja Tsutsu on molemmat saanut vähän muutoksia vanhoihin mekaniikkoihin tai upgradeihin. Eli Julippi on... Julipin Remote Controlled Whisk on korvattu, eli kipinöiden sijasta aiheuttaa tämmösen polttovahinkoa aiheuttavan kehän. Ja Gripping Casein pystysuuntaista cockpackia on lisätty ammukseen, eli tosiaan kun ammutaan se silmä ja se osuu, niin vihollinen putoaa tavallaan paikalle, että se ei katke se ketju heti sen jälkeen, kun se osuu kohteeseen. Ja sit sitä kantamaa on vielä nyt nostettu. Ja... Tsutsu on saanut nyt sit vähän enemmän muutoksia verrattuna Julippiin tässä viimeisimmässä petassa. Elikkä hänen tuo 12 vaihe, eli 12th gear, antaa vaan automaattitykkille lisävahinkoa. Ja puskuritykkiin vahinkoon tulloo niinku vaikuttamaan nämä auto-attack-rivin hyökkäykset. Ja sitten tämä tämmönen pikkupommiin synnyttävä upgrade, Trick Up Your Sleeve, niin synnyttää vaan yhden pikkupommin. Ja boomcassia on tehostettu, ja se lyhentää myös itsetuhotun pyörän jäähtymisaikaa. Ja sitten anti-sock wingscreeni on muutettu kokonaan tuo efekti, eli nyt sen sijaan, että se nyt pudottaisi pyörän jäähtymisaikaa, niin se nostaa nitroboostin nopeus lisää 20% per taso, ja se on jaettu kahteen, eli se on jopa plus 40% nopeus lisää, kun käyttää nitroboostia. Ja sitten tämä puskuri, joka aiheuttaa vahinkoa, semmonen syöksypuskuri, jolla aiheutetaan vahinkoa, niin sitä on nyt korjattu niin, että se ei rajoitu yhteen kohteeseen tai yhteen osumaan per koko syöksy, vaan yksi osuma per kohde sen syöksyn aikana. Eli voi tönästä useampaa kerralla ja aiheuttaa vahinkoa, eikä pelkästään, että syöksyt viholliseen, aiheutat vahinkoa, siinä on muita vihollisia, ne muut viholliset ei ota mitään vahinkoa, vaikka sä törmäisit niihin sitten saman ajon aikana. Siirtykäämme päivän pääherkkuun, elikkä Jimmyin, Amyin ja Lux 5000, jotka ovat siis viimeinen Overdrive-lisäosaan sisältyvä mahtinautti.
Elikkä tuota Jimmy, Amy ja Lux 5000 ovat kovan luokan tiimi ja ne on voittanut tuota Kallias-planeetalla tämmösiä robottitappeluita ja tuolla slummeissa ja areenoilla ja kaksosillahan on, kun ne luulee, että ne kahtoo, että robotin jättiläisvasarat on periaatteessa vaan isoja helistimiä, niin helppohan niitä on sitten vauva heilutella siellä jättiläisrobotin ratissa ja tuhota vihollisia. Ja jokaisen tappelun jälkeen nämä kaksoslapset sitten jakaa tuttipulloon ja kattoo piirrettyjä ennen kuin menee päivä unille. Ja koska ne on isoja mahtinauttien faneja, niin ne päätti sitten lykätä tuota osallistumista vaippaliigaturnaukseen ja sitten liittyvät nyt sitten nautteihin. Ja mikä tekee tosiaan Jimmystä, Amystä ja Lux 5000 erityisen, niin molemmilla vauvoilla on omat Lux 5000 laitteensa. Ja Jimmy on punaisilla, eli poikavauva on punaisilla nauteilla, ja Lux 5000 on silloin propellihattu päässä. Ja Amy on sinisillä ja Lux 5000 on silloin rusetti päässä. Eli tää on tavallaan kuin olisi tämä Ultimate Skin Skoldirilla. Tiedätte varmaan tämän, että on punaisilla on tulta ja sinisillä on jäätä. Niin tässä on vähän sama tapaus niin kuin tämä niin Jimmy, Amy ja Lux 5000 tapauksessa. Eli tämä on periaatteessa Ultimate Skin jo pelkästään pohjakonseptiltaan. Ja Lux 5000 auto-attack on helistin käsien heiluttelu, jotka sitten järisyttää maata. Ja joka kolmas lyönti aiheuttaa paineaalo, joka vahingoittaa ympärillä olevia vihollisia. Joka kolmas lyönti on sitten vähän voimakkaampi ja sitten se luo semmoisen kolme paineaaltoa, jotka aiheuttaa sitten myös vähän vahinkoa vihollisiin. Ja päivityksenä Rattle Smashiin, eli helistin nuijintaan, on lisävahinko. Suojaus tulituksen tai syöksyn jälkeen, kun on lyönyt kolmannen lyönnin, niin luksaa sitten semmoisen väliaikaisen suojan. Energian imeminen, painealon koon kasvatus, hyökkäysnopeuden lisäys, kun energiataso on alle 75%, ja järjestysaaltojen luonti lyönnillä. Ne menee sitten niinku, tämä viimeinen upgrade toimii vaan, että maata pitkin kulkevia painealtoja. Eli jos sä yöt ilmassa, niin se ei lyö mitään painealtoja mihinkään. Luxin ensimmäinen skill on Lux Charge, eli Lux syöksy, ja tässä Lux syöksyy eteenpäin työntäen ja vahingoittain vihollisia. Toimii vähän samalla lailla kuin esimerkiksi Lone Starin härkä tai Penny Foxin Bounce. Ja tästä on semmoinen erikoinen mekaniikka tehty, että tätä syöksyä jatketaan niin kauan, kun pidetään sitä nappia, jolla se hyökkäys on, niin pohjassa. Ja sen voi keskeyttää sitten vaan päästämällä nopista irti, tai kunnes se kesto loppuu sitten itsestään. Siinä on tietenkin se tietyn pituinen syöksy. Ja tää tosiaan lisää myös sitten syöksyn ajaksi liikennopeutta. Elikkä Lux tietenkin syöksyy vaan eteenpäin. Hän pystyy kyllä hyppäämään syöksyn aikana, mutta ei niin kuin pysty vaihtamaan suuntaa tai mitään. Päivityksiä tähän on lisäsuojaus ja nopeuden lisäys keston kustannuksella, jäähtymisajan pudotus, lisävahinko, polttovahinkoa aiheuttavan liekkipolun jättäminen ja suojauksella imetyn vahingon muuttaminen lisäenergiaksi. Eli tosiaan kun Luxilla on syöksyn aikana suojaus, niin jos hän ottaa, niin kuin jos se kilpi imee itsensä jotain vahinkoa samalla, niin sitten syöksyn lopussa se kaikki vahinko, mikä on imetty kilpeen, niin muuntautuu sitten Luxille lisäenergiaksi. Luxin toinen skilli on Missile Barrage, eli keskitetty tulitus, jonka aikana Lux 5000 ampuu pitkän kantaman ohjuksia, ja tulituksen voi kyllä keskeyttää sen keston aikana, eli kuten Lux Chargein voi keskeyttää, niin myös tämä Missile Barrage voi keskeyttää halutessaan. Tässä tapauksessa on vielä todennäköisesti, että painaa vaan uudestaan sitä skill-nappia, niin se keskeytyy. Ohjusten määrä on 4, ja tulitus kestää semmoisen 1.4 sekuntia pohja-arvona. Ja päivityksenä tähän tulee lisävahinko, jäähtymisajan lyhentäminen, suojaus tulituksen aikana, viimeisen laukaistavan ohjuksen koon ja vahingon lisäys, knockback-pulssi tulituksen päättyessä ja kahden lisäohjuksen lisääminen vahingon kustannuksella. Ja tässä tapauksessa se käy niin, että ampuu joka laukauksella kolme ohjusta semmoisessa pienessä niin kuin töttörön muodostelmassa, niin kuin, että kaksi pientä tekee 25% alkuperäisestä vahingosta ja keskimmäinen tekee 75% vahingosta. Tällä voidaan tosiaan sitten niin kuin osua useampaan yksikköön kerralla halutessaan. Ja sitten Lux 5000, tämä
perus utility on ratas ja tilavoimistettu loikka, eli Lux pystyy hyppäämään jonkun pienen loikan ja sitten pystyy myös vähän matkaa leijumaan, että mitä pidempään pitää nappia, niin sitä kokemalle Lux nousee. Ja perus utilityt, eli palautuvan energian lisääminen, liikkumanopeuden nosto, lisää energiaa, lisää suojaus, lisää rahaa ja haitallisten efektien tehon heikennys. Ja Luxin rooli on tällä hetkellä alueen hallinta, pukari ja puskia, ja hän on liikkuvuudeltaan pikkelä. Ja tosiaan, mitä esimerkiksi Ronimon striimissäkin Luxista alun perin sanottiin, niin hänellä voi tehdä joko suoraa vahinkoa, tai sitten häntä voi rakentaa, että hän pystyy ottamaan paljon vahinkoa vastaan, eli kaikissa upgrade-riveissä löytyy vähintään yksi kilpi-upgrade tai jokin, jolla palauttaa energiaa. Paitsi ohjuksissa ei ole tietenkään energian palautusta, mutta sieltäkin löytyy esimerkiksi kilpi. Joten itse mitä on nyt Luxia pelannut, no lähinnä botteja vastaan, mutta Lux on älyttömän hauska. Että Overdrive-hahmoista tähän asti, Overdrive-hahmoista niin meikäläisen yksi henkilökohtainen suosikki. Ihan jo pelkästään sen takia, että se on vauva, joka ajaa tappajarobottia, niin lähdepä sanomaan, että monessa pelissä on loppujen lopuksi, en tiedä onko miten muissa MOBA-peleissä, mutta monessa pelissä on vauva, joka ajaa tappajarobotilla. Pistäkää vaikka kommentteihin, jos keksitte, että missä on. Älkääkä googlatko, sanokaa, jos pystytte ulkomuistista sanomaan mut kuin Awesome Notsin, niin saatte taputuksia. Joo, ja viimeisenä, mutta ei tietenkään vähäisimpänä nyt, että ainakin tämän videon osalta näillä näkymin, niin on tämä viimeinen tasapainopäivitys 2.13.5 ja 12.13.6, joka on hotfix, mutta mä puhun tässä tapauksessa nyt tästä 13.5. Eli tässä tehtiin erittäin iso tasapainopäivitys nyt vielä ennen Overdrivea, joka on sitten 3.0. Eli 2.13 on viimeinen Starstorm-pohjainen päivitys, ja tai niin kuin tavallaan yhdistettävissä pääpeliin, niin Starstormiin, että Overdrive ilmestyvässä pelistä tulee 3.0. Käväisen nopeasti lävitse nämä peruspäivitykset, että sitten hahmokohtaisistakin päivityksistä, mitkä mä tähän videoon laittanut, niin on lähinnä niin semmoset niin kuin suorat niin kuin muutokset, että on saatettu kokonaan joku upgrade kokonaan muuntaa, tai silleen selkeästi tehty siitä jollain asteella vahvempi, tai niin kuin toimivampi, tai tosiaan yleisesti, jos efekti on vaihdettu. Yleisesti, jos efekti on vaihdettu. Elikkä ensimmäisenä varmaan näette, että kaikkien hahmojen liikennopeutta on nostettu ja kaikki prosenttiyksiköt on napsaistu kaikista jalkinetyyppisistä esineistä, elikkä Space Air Maxista, ja sitten kun katsoo listaa, että meillä on Skolderilla, Nipsillä, Raylinillä, Pennillä, Lone Starilla ja Julipilla on tuollaiset omat kengät, niin niistäkin kaikista on otettu tämä liikennopeus. Ja joillakin hahmoilla on vielä tehty niinkin pitkälle, että Tämä lisätty hyppykorkeus, joka näistä kengistä tulee, niin on lisätty myös sitten tuonne perushyppyyn. Elikkä esimerkiksi Rokkola on älyttömän hyvä nyt, että kaikilla hahmolla on perusnopeutta nostettu ja joillakin jopa hyppykorkeutta on nostettu, että se on otettu kokonaan kengistä pois sitten se hyppykorkeuden lisäys. Ja mini knockback on poistettu, eli tavallinen knockback edelleen keskeyttää lentävien yksiköiden lentämisen, mutta yleisesti tämä tämmöinen niin kuin lennon keskeyttämismekaniikka melee-hahmolle yritetään saada nyt tehtyä. Ja katsotaan mitä mieltä ihmiset siitä on, että on semmoinen aine, että melee-iskuissa olisi semmoinen suora mekaniikka, että ne keskeyttää lennon automaattisesti. Ja Solarbossista on tehty vähän aggressiivisempi, tähtää paremmin yläpuolella leijuviin yksiköihin. Starstorm statsuaita on puffattu pari prosenttiyksikköä. Achievementti on saanut muutoksia, eli Clankille No Might Can Stop This Oil Can, niin vaadittava energiamäärä achievementin avaamiseen on 5216 HP:ta. Ja hahmovalikko on laajennettu, ihan vaan näitä uusia hahmoja, jotka tulee tämän Overdriven myötä, niin heidän takia, ja sitten tietenkin sen jälkeen tulee vielä hahmoja, eli Xin ja tällaisten vastaavien, mitkä tulee sitten pääpeliin, niin niiden myötä. Ja Lone Star Botti tekee paluun, koska se oli poistettu vahingossa 2.13, niin kuin alkuperäisessä. Lentävien droidien perusvahinko on laskettu, ja droidien pitäisi nyt kyetä etenemään normaalisti, vaikka lähellä tykkitornia olisi joku yksikkö, joka niin kun on saanut yleensä ne vaan jäätymään paikalleen ilman mitään järkevää syytä. Mutta meikäläinen jättää tuohon
vaikka tietä gameplaytä näkyviin, muutamista muutoksista ja vähän kanssa enemmän vahvaa laksia näette tossa. Ja sitten pyörähtää tuo lista tuosta noista päivityksistä, mitä tärkeimmistä päivityksistä, että mitä hahmoille on tapahtunut nyt sitten tässä 2.13.5. Alright, siinä oli Awesome Notes Overdriven viimeisiä petoja ja viimeinen pääpelin päivitys ennen Overdrivea, ja meillä on nyt kaikki Overdriven hahmot handlattuna, että meillä on nyt tämmönen hyvä yleiskuva, että meillä on kaikenlaista materiaalia nyt, minkä kanssa voidaan toimimaan, ja pelaajillakin, että ruvetaan päästään hyvissä ajoin kuitenkin opettelemaan tämän betan myötä näitä uusia hahmoja, että ne ei ole sitten julkaisussa ihan rikkinäisiä. Ja näin. Todennäköisesti olette jo, ne jotka näitäkin videoita katsotte, niin olette jo varmaan pelannut Mahtinauttaja tässä viimeisimmässä päivityksessä ja vähän tiedätte myös tuota petastakin. Niin jättäkää mielellään mielipiteitä, että mitä mieltä olette nyt sitten laksista niin kuin muihin näihin Overdrive-nautteihin verrateltu tästä vauva-robottiduosta, triosta. Ja mitä mieltä olette nyt sitten tästä viimeisimmästä päivityksestä, että mitä täällä on vielä pikkasen, pitäisikö tässä fiksata vielä jotain vai pystytäänkö ottamaan sen kanssa nyt sinne Overdriveen asti. Ja näin, ja ootteko ennakkovarannut Overdriven, koska senhän saa Steamista ennakkovarattua ja työ saattoi juulipitille ilmaisen skinin siitä sitten vielä kaupan päällisenä. Että tosiaan se tietenkin tulee maksamaan Steamin kaupassa sitten esimerkiksi erikseen, mutta saatte sen ilmoitteeksi, jos sen ennakkovarat, että on Overdrive lisäosa. Eihän se ole kuin, onko se nyt saman verran kuin itse Starstorm lisäosa, missä oli tietenkin vähän enemmän sisältöä, mutta se olikin joukkorahoitettu, niin siihen oli helpompi ympätä kaikkea sisään. Mutta jättäkää mielellään kommenttia, että mitä mieltä olette nyt näistä tulevista ja nykyisistä jutuista, ja näin, ei siinä muuta. Minä olin Jamie, ja myötä tavataan seuraavassa videossa, se on Morjens!